ja yhteiskunnan luteen. Brassi, housuut ja liituraita kuten. Ei jumalata, mulla on vittu okulaari tänä hiak. Ei muuten tajua sitä hommaa. Niin, mutta tavalla sillä lailla, niinku sellanen, sit se on ainakin niinku sellanen kirjoitettu. Meillä on se kava. Mä auto vaan ruokkaan. Ei, ei, ei. Ai ei, sitä pitää vähän saa, sillä, sillä muuttuu varusteet. Hei! Hei! Millä mielin? No ihan hyvillä. Vähän lähdetään telttailemaan. Joo. Iskä vie lapsensa takapihalla telttailemaan. Pikku eväsreissu. No on tää pikku eväsreissu, kun ei mulla aika mitään, mutta tuolla on kuin eväitä. No niin, Mister Mennyt mies, kerrohan mitä tässä nyt on touhuttu. Kaivettiin monttuja ja syötiin ruokaa. Joo. Ei muuta. Klikkimies sen pystyy niinku, huomasitko, niin se tiivisti äsken 6 tuntia tolleen, niin 6 sekuntia. Kyllä. Ei sen enempää sitä saa sanotuksi. Se ei sen enempää no, löydä sanottavaa. Marssittiin 7 kilometriä, kaivettiin 3 tuntia poteroita ja nyt syötiin. Me käveltiin 3,5 kilometriä. Kuulostaa hienommalta. Niin just mehän sanoi, että se kuulostaa sitten myöhemmin hienommalta. Niin. Käveltiin 14 kilometriä. Kaivettiin tuossa 1,5 tuntia sellainen juoksuhauta. 200 metrin juoksuhauta. Joo. Ja seisoma poterot. Ja lisäksi tehtiin, ei tarvitse telttaa pystyttää, niin tehtiin sain tupa maan sisään. Sitten meillä ruoka hoidettiin, että me saatiin vettä ja näkkileipää ja muutama kova. Ja sitten me lähdetään miettimään meille ruokaa. Ei me joudumme miettämään oman ruokamme. Niin. Ikävä mulla, sua täällä ois, kun lähdet armeijaan. Ho, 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 kun lähdet armeijaan. Kun seisot puet. Joo, elikkä hajoamislevelit lasketaan siinä ihmisellä tasolla. Ei mitään, nyt on pian tauko tässä. Ei sen kummempaa. Paskakeli, joka vettä tulloo. Niinku tuohon nyt linssiinkin näkyy. Tulla. Joo. Ei tota. Ei kummempia, varmaan kohta ruokaa. Sitten varmaan taas tätä perkeleen asemarallia. Joo. Palataan asti. Mitä? Joo, Arto, hetki, mä tuun sinne vähän lähemmäksi, mutta on parempi komppi. Varo vähän. Ja siitä lähtee. Näin suomalainen korpistotelpäivä. Anna mennä vaan. Joo, tulkaa vaan. Ei saa koskaan tulla. Joo, voitte tulla. Ihan mahtavan näköistä. Toinen päivä. Mosaleeriä. Edelleenkin parannella näitä poteroita tässä. Oikeastaan tiedä, saako tässä edes kuvata. Muutama lähti jo eilen kotiin ja se vähän väsyttää. Yö meni sillä ihan rauhallisesti. Mulla oli ensimmäinen kipinä, niin ei ollut sillä kauhean. Joo. Eli ilta kello on vittu jo. Ties mitä se nyt. 21.16, eli vartti yli 9. Aika niinku kuolema on väsynyt tässä jo. No, toiset olevat vaan tulla ampumassa koko päivän, niin ei ole niin väsähtynyt. Ei, mutta nyt tulisit vielä lisää niinku ehkä tohon himmitin. Niinku huomaatte, niinku aika ruhtunut sen kokoinen teltta niinku näkyy. Sissiteltta tosiaan väärän kokoinen telttahan saatiin silloin eilen ehtoona. Ja tuota ne on nyt
joksenkin perseestä. Sinne mahtuu 7 ihmistä tarvittaessa. Ja toi yksi sovittu ikivempanen mä juttu jaksa sitä. Sitten kun vittu nyt tuli vielä yksi kaveri lisää, niin tää homma menee nyt siihen, että ei tosiaan tiedä mitä se tekisi. Meikäläisen stressikynnys on ihan vitu korkea. Että ei kai mitään. Yöllä ei varmaan nukuta kun vittu jostain asemaralle koko yötä. Että ei siinä mitään. Me jättetään puterin. Nopea pikapäivitys, huomaatte varustukseni. Hyökkäysvaihe alkamassa. Tässä heti taisteluharjoituksessa. Meillä mennään kokemaan, että tajuntansa, koska on nukkunut liian vähän. Silti yllättävän epämääräisen hyvä fiilis. Se on tosi, että mä oon aivan sekas. Vittu. Joo. Ei mitään. Tämmönen pikapäivitys tähän väliin. Vittu, kohta tuu porukkaa hyökkään niin vituusti. Perkele, mä murskataan. Joo. Mä oon kiiryksessä. Palataan asiaan.